Minecraftia kaverin kanssa. Alkoi. Etkö sä nähnyt? Pitää puhua kovempaa, että meidän äänet edes kuuluu. Okei. No niin, miksi toi kamera on noin huonosti? Ota. Tuolia pitää kääntää. Mitä sä teet? No nyt on ihan ok. Nyt ketään ei kiinnosta. Tää on joku Gaga-maailma. Ketään ei kiinnosta paitsi minua. Gaga. Onks Gaga hyvä nimi? Pökälemaailma on nyt hyvä. Okei, pökälemaailma. Tässä menee vaan tää videon aikaa, mutta... Pökäle. Maailma. Ilma. Maailma. Maailma on hyvä. Maailma on hyvä. Maailma. Pökälemaailma. Ei mitään nikkaroja. Vaikealle. Ei. Luodaan. Me mussutellaan Oreota täällä. Tämä kurkku. Ja kaveri syö kurkkua. Nam nam. Nam. Nam nam nam. Maailma tapahtui. Mitä pitää jakaa? Mitä? Mitä pitää jakaa, kun muuten mäkin on täällä. Kakka. Miten me jaettiin tää? Siis sä oot täällä. Options, noin. Ja miksi mitään ei tapahdu? No tuukko. Noin. Se kokos maasto. Me tultiin hyvälle biomelle. Täällä on hyvä biome. Me näettiin tuolta Savannilta kylä. Minä haluan hypätä. Minä olen villilapsi. Villilapsi. Minä haluan kodata kotoa. Me näettiin kylä. Minä olen mahdottoman Hei, levoton. tehdään speedruni. Tehdään speedrun. Eikä vedetä. Täällä on kylä! Tuo on kylä! Speedrun! Mä näin kurpitsot, mä heti olin silleen, täällä on kylä. Tuo on kylä. Saattaa kuule olla pelkästään hyvä. Hän on tää joku armatiili. Jos hyvä tuuri käy, niin mun muissa videoissa mä oon löytänyt myös Ruinet Netherportalin siitä vierestä. Siis nyt oli hyvä spawni. Kiitti Minecraft. Nyt oli erittäin huono spawni. Älä sano mitään siinä. Me saadaan ilmaiset sängyt täältä. Varmaankin. Me kössitään kyläläisiltä. Ja mä sain heti niinku kamat täältä. Toi. Onko tää rautablokki vai kiviblokki? Kumpi tää on? Ei, se on kiviblokki. Joo. Mutta arkku mukaan. Siis mikä tuuri meillä oli? Mä puhun kovaa sen takia, että te kuulette katsojat. Jonttu vaan. Minusta miksi me tehdään videota? Mitä? Miksi me tehdään videota? Miksi me tehdään videota, Siitä, jos ei oo katsojia? ei oo katsojassa, mitä sanot? Me tehdään videoita, jos ei oo katsojia. Mut kyllä on. Niin. Sä oot huomannut. Missä sä oot? Joku 22. Eikö se oo hyvä? Mä otan heibeilei.
Tää oli niin hyvä spavni. Aina savannilla on kylä. Se on vaan totuus. Savannilla on aina kylä. Musta sitten tuntuu silleen, että Savannilla ei ole ikinä kyllä. No aina sulla. Ehkä sulla. Ja me muuten tehdään kalliolle tonne. Sitä taas sekoilee. Tiesit sä, että tässä meidän pleikalla tää lagaa, kun tekee tällä ja toinen on tässä tavallaan tossa. Mä en osaa enää pelata pleikalla, kun mä pelaan itse. Haluatko sä nahkakypärän? Nahkakypärän? No mä löysin sieltä sepän. Se on joku sotilas vai? Et. Tuolla on golemi. Mikä tää mun skini edes on? Joku ihan hirveä. En mä tiedä. Se on ihan kauhea tää skini. Mä otin meille sängyt. Täälläkin on sänky. Meillä on kohta leipää. Sitä maukasta leipää on kohta meillä. No mulla on heibeilejä. Kyläläinen menee nyt siitä. Kuinka pitkä me tästä videosta tehdään? No 15 minaa. Kauan tää muuten kestänyt? Mä en tiedä. Älä kysy multa. Koska tää ei saa kestää yli 15 minaa. Koska mä en oo kirjautunut YouTubeen. Tää on kestänyt 6 minaa. Sori, anteeksi. Anteeksi, katsojat. Hetki. Jonttu, älä pelaa. Säätöjä. Noin. Säätöjä, koska oot semmonen Toi Oleo meni kokonaan maitaan. Siinä on hyvä. Miksei tää tarkenna? Oleo meni kokonaan No niin, maitoon. ihan sama. Katsojat on joutunut älä valita siitä, että Oreo meni maitoon. Nyt meidän pitää pelata, koska katsojilla on muuten tylsää katsoa tätä videoa hyvänen aika. Ei tuolla on... Anna mun olla läski ja syödä. Ahmatti! Ahmatti. Ai jaa. Ahmatti. Ai Se on hyvä nimi. tiennyt. Ahmatti on hyvä nimi. Lyää. Et sä siis loukkaantunut siitä? Ei. Smaragdi! Ei, miksi mä avaan tämän? Mitä? Sinä haista. Siis mä olin just avaamassa sitä arkkua. Se on sun ongelma. Banzai! Mulla ei nähnyt mitään kamikatsea tee. Lämmäs. Annapas lämmäs villa. Ota siitä kana. Ota siitä. Hei, anna mulle peluna. Mä kuolen kohta nälkä. Sä kuolet nälkään, sulla on 1,5 HP. Tai et sä ihan nälkään kuole silloin. Sä kuolet ihan niinku elinvoiman mut siis mä kuolen kohta. Niin. Se on hyvä juttu. Jos näette tän tyypin, niin tehkää asialle jotain. Täällä on joku tämmönen. Korjaa ja poista lumous. Mikä tää on? Ai niin, tää on tämä. Mitä sillä tehdään? Älä nuhtaa sitä jollain itse siemenillä. Tiedän, että sitä ei saa. Kato, rautaa. Jos teitä ärsyttää, kun mä huudan, niin sitten sanokaa. Ai niin, ei voi kommentoida, kun mulla on niin vähän tilaajia. No ei se haittaa. Sitten... Syökö nämä muka heinäpaaleja? Mitkä? Laamat. Se syö varmaan. Ai jaa. Enpä tiennyt. Tai en mä tiedä. Mä oon ehkä tyhmä ihminen. Se on vesimeloni. Ja mä haluun syödä mä haluun syödä ton golemin. Mä haluun tappaa ton.
No niin, Jonttu, haluatko sä vähän Mä ruokaa? haluun syödä tän Haluatko sä kolemin. ruokaa? Joo, kun mä haluun vaan syödä tän kolemin. Niin tyhmää. Tuo laamakin katto silleen. Mä en sitten kuollut. Tuo! On Voi tuu papanaa. Papanja, papanja. Ei ota mun kamat tuu tänne. No en ota. Sun pitää selviytyä Koska- itse. Lähdetään tonne jonnekin mettään. Mettään, minessä. Mettään, kato! Mulla ei oo hakkuu. Voi. Kun mä tarviin. Koska mä haluan tuon kellon. Sit tulee meidän kotiin koriste. Mä oon tiedätkö täysin unohtanut, miten Minecraftia pelataan pleikalla, kun mä pelaan tietokoneella Javaa. Itse. Paitsi en kyllä hirveästi nykyään. No mä otan sun kamat sitten. Kyllä mä nyt osaan sinne, mutta... Sä et halua kuolla sille golemille. Ai niin, mä unohtan. Tuukko tänne sitten, jos me mennään tonne mettään lämpimään? Rämpimään. En mä oo rämpimässä missään metässä. Banzai. Bandatsai! Leipää. Leipää. Syökää maukasta leipää. Mitä? Leivän, Tää kylät on ihan hulluja nykyään. leivän elämä Minecraftissa. Eiku hiilen elämä Minecraftissa. Tekeekö hän minusta... Adelmodia vai tekeekö hän minusta maukasta leipää? Leipää. Adelmodia ei pysty Mikä edes tää on? hiilestä tekemään. Karttapöytä. Onks tää se, että voi koristaa Tuu nyt seinää? tänne mettään. Ei se oo se, että voi kodistella seiniä, ainakaan mun tietää sen. Eikö silleen, että sä laitat kartan seinälle? Tämä on mun kaveri ahmii oreoita täällä. Mä oon syönyt 6 Oreo ja sä oot syönyt, 7. ja sä oot syönyt myös 6 Oreo. Oi, kato mitä ruokaa! No vau. Mennäänkö me tonne Jorpakkoon pulikoimaan siksi aikaa, että me Mulla on sängyt. Ai Etkä tuu tänne. Hei, Harkku. Buketti! Tärkein asia Minecraft-pelaajalla. Ei mut oikeesti Paitsi vaan se, buketti. että osaat tyyli tehdä sillä mitä. Ai sä et. Sanoit sä minä? Konsta, täällä on 2 zombia mun pelässä. Sitten on sun tyhmä leima. Meevon kuuse. Mä otettiin creeper. Kuka mua hakkaa? Skeleton ei. Jaa, tuolla on niinku pari tommosta kivaa kaveria sitten. Olin mä tän arkun otin. Pari kivaa kaveria on mettä mukana. Ei! Syö poika, syö! Se oli liian lähellä. Ovi kiinni. Just mä muistutan Oreota. Miten, kuka mua hakkaa? Minä. Ovi kiinni. Noin. Mä tein tilaa sängyllä. Ai. Kuinka pitkään se video on kestänyt? Ja mä nukkuu. Ja näihin tunnelmiin on hyvä päättää meidän Minecraft-jakso. Ja muistakaa lapset, syökää toisten nakkeja ja muistakaa nukkua. Ja sitten on 2 kilon siikoja myös, mitä kannattaa syödä. Ja Oreoita. Moikka! Heippa!